Paikalla ollaan ensimmäinen välierä. Kovot PC Nokia, kovot ensimmäistä kertaa Kouvolan jäähallissa tai Lumon Areenassa. Vakuuttavan oloinen voitto tänään 99-67 kovan, erittäin kovan ensimmäisen puolen jälkeen. Paikalla pelaajista Joni Herrala PC Nokiasta ja DJ Richardson Kouvoista. Aloitetaan pelaajista. Joni, millaiset oli fiilikset just ennen kuin peli alkoi? Millaisella meiningillä tulitte komean katajasarjan voiton jälkeen? No, totta kai luottavaisin mieli, että oltiin hyvä sarja pelattu siihen alle. Mutta ei mitään, tiedettiin kuitenkin, että mitään vähän underdogia vielä edelleen ollaan kuitenkin. Niin sille nöyrästi kuitenkin tultiin. Ei vaan sitten näköjään oltu valmi. Niin, ensimmäinen neljännes ja miksei toinenkin aika lailla täystyrmäys ja katastrofi. Ei pelkästään varmasti kovien hyvyyttä, vaan taatusti löytyy omasta tekemisestä. Joo, pakko siinä vaiheessa katsoa peiliin, jos 30% ja tauluseroa puoliajalla. Siinä alussa mä en osaa muuta sanoa, kun Skaamo oli ainoa, joka tuli peliin meiltä. Skaamo oli hyvä alussa ja me muut oltiin sitten aika ulapalla. Toinen puoli aika tietysti tällaisessa sarjassa aika lailla sitä, että pyritään tilanne kerrallaan ja pienissä stinteissä ehkä kasaamaan sitä omaa peliä. Katseet siinä mielessä varmaan jo Nokialla ja seuraavassa matsissa. Joo, tästä nyt bussissa unohdetaan tämä matsi ja sitten katsotaan huomenna Harkoissa uudelleen. Jotainhan pakko muuttaa, jos noin tylyt lukemat tulee. Kaverille totta kai kaikki kunnia siitä, että pelas heille kutin hyvin. Teidän fyysinen vireystila ja kaikki oli kuitenkin hyvä, et löydä siitä mitään. Ei, mutta Kouvot pystyi vastaamaan siihen heti alusta ja sitten me jäätiin jotenkin, alettiin vähän ehkä pelkää. En mä tiedä, meillä oli ihan liikaa menetyksiä. Ei semmoinen, siis playoffs olisi voi käydä mitä vaan ja toivottavasti tämä kääntyy homma kotiin seuraavassa matkassa meille taas. Niin, 32 pisteen voitto antaa 1-0 johtoaseman, ei sen enempää. Niin, kyllä. Kiitos Joni, kysymyksiä. Ei ole, kiitetään ja päästetään hoitamaan palautumista. DJ, you pretty much picked up where you left last game. Great game, congrats on the win. How did it feel? Feel great, you know, it's game one. It was going to be even tougher. We went on the road playing there. You know, we had a hard time a few times this season playing, you know, against Nokia at their home court. So, you know, that's game one. We have to get prepared and focused. We got a few days to get ready. You know, they're a tough opponent to play against at home. So, we are already excited. You know, got our excitement out a few minutes in the locker room, but you know, now we got to get ready for a game two. Kouvot's been known all season long as a tough home team, tough to beat at home. For this series, change of venue, you seem to be comfortable with the new arena. You know, I just shot well. You know, just got a chance to get some shots up in this gym. You know, just take the shots that I'm capable of making. You know, teammates put me in good positions, and you know, playing with a lot of confidence right now. And you know, our whole team is. You know, we have to keep that up throughout the series for us to continue to play well. How do you see Nokia as an opponent? You already said you've had some hard games on the road against them, but more specifically? You know, like I said, they're a great team at home. You know, they play hard and physical, so we just have to be mentally prepared. Did you enjoy the atmosphere tonight? Good. I loved it. You know, after playing here last season and you know, playing in Finland, this probably was one of the funnest games to be able to play in front of that many people. You know, our crowd gave us a big edge tonight, and like I said, you know, hats off to our fans because they got us started today in the game. They was into it from the beginning. Thank you, DJ. Kysymyksiä. DJ, how much did you get the extra energy for the crowd in here? Oh, a lot. You know, it was exciting. You know, just see a lot of fans here supporting. You know, like I said, they had energy from the beginning of the game throughout to the end. So. You know, hopefully we can get that on the road as well, and you know, throughout the rest of the series. Kiitos, DJ.
Coach, within a tough start for you guys after what has already been said, a pretty physically draining Kataja series. Yeah, we first of all, I want to congratulate you to Yuri and to all the players. They play a good game. We didn't come to the game today. The same game we played at Kataja away, the second one, and it wasn't enough physical. That's one thing. In offense, we didn't do what we said that we were gonna do, and the second thing that in defense we do everything opposite. We expect, or actually, what we make a decision to do. But I believe that this is a long run, and it's not one game. Doesn't matter if you lose by 1 point or 50 points. It's about the win or lose. Same with Syria, about Kovala and Salo. They beat each other by 20 or 30 up and down. So the most important thing is the very next game. And we'll get focused on that and try to prepare as best as possible to compete with these guys. They work way better and way quicker. We look like a slow motion. They look like a three times quicker team. We were probably from the beginning of the game, actually, after the first 5 minutes, we get in some, let's say, matrix mode. So everything slowed down. So, but okay, there is many reasons for that. There's many reasons for that. It's matrix mode. Yeah, matrix mode. Yeah. Hopefully everybody. Yeah. Second half tonight, would you say that you guys were already mentally preparing for the second game? Well, let's see how we will start the next game and how it will look like. But one thing, when we won against Kataja, we do something that, first of all, nobody do here in Finland before. The 8th place drop out the first place. That's one thing. We were emotionally were empty because we do a big thing for us. So for everything, you need to get recovered. To get recovered, you need the time. But of course, there is no time, and I expect their next game that we will show how good we can be. About the roster, the game time decision call that you made between Flores and the one who played, that's a match up question more. Yes, than, yeah. It's about the Flores. If he get full, like 100%, he can play. We might try him if we are back to the wall, but let's see. Is far away from that. The most important thing for us is now that we need to focus on small things to change, because small things are making big difference. So let's see, next game in 2-3 days. It's very quick, so we will see. Second half, it was just playing hooping basketball up and down, but not too much. The first half we lost, so we just try to rotate all players to get the minutes and to be fresh how much is possible for the next game. Thank you. Questions? Jyri, onnittelut. Kiitos. Hieno. Tietyllä tavalla historiallinen ilta koululaisessa koripallossa. Komea voitto sarjan ekassa pelissä. Millainen peli oli ja miten tästä jatketaan? No, ensimmäisessä varmaan tulee mieleen se, että mikä kopissakin käytiin läpi sitten tuossa ottelun jälkeen, että lyhyt valmistautuminen meille, tosi lyhyt, 1,5 harjoitusta pystyttiin käymään läpi. Me pelattiin onneksi Nokia vastaan ihan siinä runkosarjan lopussa yksi matsi, ja meillä oli scouting-reportti tehty valmiina, että ei tarvinnut tehdä isoja lisäyksiä siihen scouting-reporttiin. Ja me ei oltu ihan 100% niin kuin meidän scouting reportissa siinä ekalla kympillä. Mutta siinä kävi se, että kun oli noin paljon yleisöä ja pelaajat oli niin innoissaan, niin me pystyttiin palaamaan tilanteisiin. Vaikka me oltiin hävitty joku tilanne, niin joku kävi auttamassa ja palaamassa. Ja meillä on niin paljon niin kuin ylimääräistä energiaa ja oltiin semmoisessa flow-tilassa, että sillä ei ole niin taktiikalla mitään tekemistä siinä ensimmäisen 15 minuutin aikana. Totta kai meillä on niin kuin tiedossa, mitä he juoksee ja mitä he haluaa. Siellä oli paljon mismatch-tilanteita, että meillä oli pieni pelaaja heidän isossa korjalla. Ja sieltä rupesi tulemaan ensimmäistä rotaatio, toista rotaatio, kolmatta rotaatio. Ja
saatiin kosketuksia, pieniä kosketuksia palloa ja siitä peistöjä ja nopeita hyökkäyksiä. Ja hyökkäyksellisesti niin mun mielestä mikä oli äärimmäisen tärkeää oli se, että se Gibsoni aloitti tämän pelin meille. Gibsoni runnoi siitä korjaalta 3 kuppia ja sitten DJ osallistui muutaman minuutin talkoisiin ja siitä päästiin hyvään fiilikseen. Että ihan niin kuin, tosi makeita oli coachatakin tätä peliä sulla lähdissä. Minuuteissa matseen ainoa yli 30, muuten ei oikein edes lähelläkään 30, varmaan aika ihanteellinen paikka. Se on nyt semmoinen juttu vaan, että siellä voi niin kuin muut tehdä pisteitä ja painaa palloon painetta ja ottaa levypalloja enemmän. Tästä niin kuin pikkuhiljaa muodostaa tämmöisen Alexander Matsenin joukkoon. Ei pystytä ottaa sitä vaihtoa. Pelaa niin hyvin. Vaikka se ei tee pisteitä, tänään ei pakottanut heittää. Se puolusti Lapovitsia, Kravitsia, otti levyreitä, teki vapauttavia syöttöjä. Ja niin kuin sanoit, olisi varmaan pelannut vieläkin enemmän, jos ei olisi tullut virheitä. Se tykkää pelata nyt, niin sillä on hyvä flow-tila. Ei me oteta semmoista miestä pois kentältä. Se jaksaa pelata. Tarvittaisi 14 matsia, 13 matsia. Kiitos Jyri, kysymyksiä. Jos ei muut kysy, niin pitää kysyä. Kysy. Odotettu pelistä vai ihan tällä? En missään ole suhteessa. No. Et se, mä kattelin sitä Nokia-Kataja-sarjaa ja Nokia näytti tosi hyvältä. Mä kyllä tunnistin sen, että niin kun match-upeina niin me ollaan pikkasen vahvempia nelos- ja vitospaikalla ja me ei olla yhden takamiehen varassa, että niin kun meiltä ei pysty lähteä ottaa yhtä asiaa pois. Ja sitten kun me pärjätään sisällä kuitenkin kohtuullisesti, niin ei tule ihan puhtaita rankkarikolkkeja. Mä tiedän sen, että mä en tiedä paljon Nokialle mahtuu porukkaa, mutta mikäs päivä se on? Perjantai Nokialla. Ei. Full gym in Nokia Friday. It's gonna be fun. I think it will be more than full. It's gonna be fun. Joo, Ipe sanoi, että runkosarjassa ne oli 2 kertaa. Nokia oli lähinnä tiellä täällä. Mitäs tänään? No, varmaan me oltiin ehkä paremmin rytmissä. Et meillä oli se game vitonen, vaikka me oltiin tänään taktisesti hyviä. Ja meillä oli se game vitonen tuossa lauantaina. Ja nyt kun pelataan tiistaina, niin meillä oli parempi rytmi. Tässä vaiheessa kautta on niin vaikea harjoitella, että vaikka sulla olisi 15 pelaajan rosteri, niin jos sulla on 4 päivää pelien välissä, niin valmentajalla on semmoista tasapainottelua, että pelataanko 1-1 vai 5-5 vai pelataanko ollenkaan. Ja meillä oli niin kuin hyvä rytmi. Ja ryssät on päässyt samaan flowun siinä viulaspelissä. Joo. Miten se 12 pinnaa 49 sekunnissa, eikö se niin ollut? Viime pelissä, niin joo kyllä. Miten se hyvä rytmi pidetään nyt sitten välipäivänä? En tiedä vielä, koska tässä on yksi ylimääräinen päivä. Me ollaan nyt menty vaan, että välipäivänä niin vähän hölkötellään ja käydään pari taktista asiaa, katsotaan videoa ja pelaajat jää heittelemään, mutta nyt joudutaan varmaan, niin kuin valmennusjohto, niin joutuu keksimään jonkunnäköisiä harjoituksiakin sitten torstaina. Mikäli kysymykset siinä, niin kiitetään valmentajia. Thank you, Coach Willin. Thank you, Jyri. And we'll see you guys on Friday and then here on Monday.